vaan kaikille. Täällä The Panda 207. Tänään mä tuun pelaa 3 random peliä. Aloitetaan. Okei, eka on tää spinneri juttu. Okei. Joo, tää on. Hups. Joo. Ja tässä on tää. Himoin. Oda. No. Tässä vaan pyöritellään. Okei. Joo. Uusi tommonen nopeuspiste. Se ei tehdä paljon mitään muu kuin täällä vaan. Ja mä. Vaihdetaan ehkä. Tää seuraava on semmonen ihme puzzle patch. En tiedä mikä tää. Se oli joku englanti. Olen ja 10 valmis. Niin. Aloitan tästä. Myös mä en tiedä yhtään tästä pelistä mitään. Okei. Okei, joo. Painan mitään. Tää oli outo. Vaihdetaan. Okei, seuraava on tämmönen. Lapsi. Ai, mä en voi olla. No okei. Ja lapsi kaupungissa. Toimiiks tää? No niin. Okei, no mä olen tää. Okei, tässä on aika nopee. Mitäs pitää tehdä? Autotielle. Joo. Tää on aika nopea vauvalle. Hermää puu. Okei, okay, okei. Okay. Joo, kiva. Menen tänne. Ah, tuttipullo! Ota se. Ah, auto! Okei, okay. Auto ajaa mun päälle. Kiva. Hei, auto! Auto! Perkele. Auto! Onko tuo Ferrari? No ei voi olla. Ei, jää nyt autoa! Yes. Yes. Mitä? Onko tuolla auto? Taksi! Taksi! Mitä? Mitä? Tää on niinku... Mitä? Haetaan tuen tuttipolle. Okei, ehkä me tehdään, eli vaihdetaan nyt peli. Okei, tässä on seuraava. Okei. Okay. Sakset. No. Okei. Okay.
No niin, Tässä ei tehdä paljon mitään muuta. Okei, tässä oli tää video. Toivottavasti tykkäsit sitä videossa. Jos sä haluat tehdä, mä pelaan lisää random pelejä. Laittakaa se peukkua. Hehehe.